että hei, tän tässä spesiaalinen tosta, kun mulla on toi, mä sain tehtyä, te tykkäätte mun videoista näköjään, kun te katsotte ne niin monta kertaa, joten mä laitan nyt ei uuden spesiaalin facepalm, kun spesiaalin, että mä todella innolla alkaisin tehdä pelivideoita, jos te haluatte, mutta tässä on 2 mun ehdotusta. Mä tekisin, just nyt, mutta mä tekisin tosta Oblivionista ja Terrariasta Let's Playtä, jos te haluatte. Mä en itse asiassa tekis tosta Terrariasta Let's Play, mutta tosta Oblivionista Full Play, koska Terrarian saa vedettyä läpi Let's Playnä, mutta Oblivionia ei saa. Siinä on niin paljon muuta tehtävää. Jos sä vedät Oblivionin Let's Playnä, sä vedät koko pelin ihan normaalisti läpi. Ja oot sulkemassa Oblivionin portin. Mutta siis mä aion tehdä siinä kaiken. Joten laittakaa kommentteihin, jos 5 henkilöä katsoo tämän videon, me aletaan tehdä Terrariaa ja Oblivionia mun ystävien kanssa, joten se on mun osalta moikka, mutta nähdään seuraavassa videossa, jos mä teen niitä, jos te katsotte tätä 5 kertaa.